Nopeammin. Nopeammin. Vielä nopeammin. Kuin sammakko, ja mä sukellan kuin ankka, ja mä kroolaan tars hyvältä ne. Kissoinko väliin, ja mä kuin sammakko, ja mä sukellan kuin ankka, ja mä kroolaan kuin tars. Kissoinko väliin, vielä sammakko, kissa ja tartsan, ja anka ja sukellan kuin kissa ja anka, ja sammakko, kissa, tartsan. Kissoinko väliin. Kuin sammakko, ja mä sukellan kuin ankka, ja mä kroolaan tarsan. Ja kissoin väliin. No, kyllä mahtavaa. Jee. Missä minun palli, pieni vaatimus? Näyttäkää, keksikää vielä hieno. Vaikea sanoa, mutta hei. Kuka teistä pystyy nousemaan tälle lavalle? Ja laulamaan, älkää nyt nousko heti, ei saa hyppiä, ette varmasti pääse tänne esiintymään ja hyppäämällä lavalle. Kuka teistä pystyy laulamaan kappaleen vaikkapa Hämä häkki mikrofoniin saa tämän palkinnon? Nostakaa käsit korkealle, kuka pystyy laulamaan Hämä häkki. Saa tämän palkinnoksi. Nosti. Okei. Tuletko sinä poika sieltä? Tule. Musta lippis, tule. Siellä on aika paljon lippis, mutta lippis. Tuu vaan tänne lavalle.